päästiin tässä päivä mehiläiselle. Polvioperaatio. Ortopedi Tero Ylikyyli suorittaa. Kepit mukana. Kävellen tänne näin aamulla. Kello ei ole 9:ääkään ihan vielä, mutta mennään tonne pötköttelemään ja kuuntelee ohjeita ja odottamaan operaatiota. Joo. Mehiläisen on tultu ja täällä odottelen omaa vuoroa. Puhelinta käytän tietenkin vähän samalla ja sain tipan tuohon, niin odotellaan sitten leikkaussaliin pääsyä seuraavaksi. Tero kävi tässä ylikin laittamassa jäljet tähän polveen tehdään. Tuohon tommonen avohaava, kun siinä on toi patella, on se ongelma. Tänne tulee tähystysreikä ja tuonne tulee. Mutta näillä spekseillä sitten kello on 10:30, niin tossa jossain vähässä pääsee operoitavaksi. No niin, täällä Mehiläisessä katsellaan SM-hiihto ja naiset on lähtenyt jo. Operaatio tehty, polvea hoidettu. Tehtiin semmonen viiltohaava sitten sen tähystyksen lisäksi. En ole ihan tarkkaan, siinä ainakin sitä jännettä rassattiin, joku ankkurikin laitettiin. Ehkä sitä luuta siitä vähän rapsuteltiin. Meni ilmeisesti ihan hyvin, katsotaan tuo Tero, jos se tulee vielä käymään tässä, selittää sitten tarkemmin. Mutta evästä saanut fiskipaukku tuli napattua jo. Ihan hyvin meni ilmeisesti tämä leikkaus. Oli 4 vuotta sitten se vasen polvi, nyt oli sitten oikea. Ja toivotaan, että homma juoksu jatkuisi. Takareisin tietysti vähän on vielä kysymysmerkki, että mitenkä sen kanssa, pitääkö sitä vielä hoitaa tai tutkia, mutta tuossa ei näy peiton alla, ei näy tätä vielä. Katsotaan näkyykö leikkaushaavasta mitään jälkiä. Vähän se on vielä täällä nappien takana, mutta kello on 1. En tiedä mihin aikaan sitten päästävät kotiin. Sillanpään Tero on tulossa hakemaan sitten kuitenkin. Ollaan sovittu apteekin kautta. Tuossa näkyy vähän sen verran paketissa, että ei oikeastaan. Minä en tiedä milloin pitää vaihtaa mitä nää on näitä tämmösiä suojia, näitä lappuja siinä niin, mutta täällä Mehiläisessä vielä varmaan tunti tai kaksi menee. Mutta ihan hyvillä fiiliksillä sitten sen puolesta, että nyt sitten tuo polvi mahdollisesti tulee kuntoon ja juoksu jatkuu. Siinä 2 viikon päästä tikkien poisto. Sitten 120 astetta saa vissiin taivuttaa sitä ja aktiivisesti liikutella. Tikkien poiston jälkeen ainakin sitten pystyy alkaa tekemään korvaavaa harjoittelua jonkinnäköistä. Mutta siinä sitten varmaan pitäisi maltella ja näin poispäin. Mutta täältä Mehiläiseltä niin katsotaan, päivitykset päättyy sitten täältä erää tähän. Tero siellä. Joo. Aha. Tää vaan peremmälle. Joo. Tervetuloa. Täällä on pötkötelty. Saa lähteä joo. Mutta jos ei rupee peskissä olemaan tarvetta käydä, niin pitää soittaa johonkin. Teron kanssa käytiin vielä Mehiläisellä vähän evästä syömässä. Lääkkeet haettu apteekista ja sitä rataa nyt vasta sitten kotia päin tämän jälkeen. Ehkä mä teen sitten videon tässä kohtuu pian tästä
polvioperaatioreissusta ja sit sinne YouTubeen perinteisesti pistään sen. Mutta sen Tero haki tuota Ehiläisestä ja kuskaa kotiin ja käytiin apteekissakin pillerit hakemassa. Tämmönen video tällä kertaa. Sitten kanavatilaukseksi, eikö niin Tero? Kyllä. Joo, Tero on vakioseuraaja.